Moi! Hei. Nyt mä halusin tehdä tämmöisen videoblogin tämmöisestä vähän ankeammasta tunnetilasta käsin, koska mulla nousi nyt jotenkin monennäköistä tällaista juttua pintaan nyt, minkä olisi aika tarpeellista niin kuin katsoa pois ja mikä on tosi helposti niin kuin parisuhteen välissä. Että, ja siis mitä varsinaisesti pahaa ei ole edes tapahtunut, mutta tietyt asiat vaan näköjään pystytään niin kuin pyöräyttämään kyllä pintaan sitten, kun niiden on tarkoitus. Että mulla henkilökohtaisesti jotenkin niin kuin tuntui kauhean hyvältä se, että me nyt tultiin kotiin ja sitten meillä kerrankin on niin kuin aikaa jotenkin kahdestaan ja tavallaan niin kuin keskittyä siihen läheisyysrintamaankin tosi paljon. Ja sitten jotenkin se menee semmoista niin kuin rataa, että sitten se on niin kuin ensin tosi paljon sitä läheisyyttä ja tosi intensiivistä ja ihanaa. Ja sitten seuraavana päivänä on semmoista pikasta ja sutastuu ja sitten seuraavan päivänä ei tyyli niin kuin muuta kuin semmoista pussailua ja semmoista niin kuin, ja niin kuin tietysti mun pää sitten tulkitsee, että okei, no nyt tässä mennään sitten tämmöistä maskuliinireittiä, että se maskuliini haluaa vaan niin kuin jotenkin vallottaa sen naisen ja sitten kun se saa mitä se haluaa, niin sitten se mielenkiinto hiipuu. Ja sitten taas feminiinienergia jotenkin on ihan erilaista, se haluaisi paljon stabiilimpaa ja sellaista niin kuin luotettavampaa siitä asiasta. Ja me nyt sitten vielä eilen meidän vauvaa valvotettiin ilmeisesti, että Ville ei tullut edes tänne niin kuin mun viereen nukkumaan. Että sitten jotenkin mulla lähti hirveä sellainen prosessi käyntiin nyt siitä, että niin kuin, että okei, no tää on nyt sitten taas tää erkanemisen reitti, että se semmonen ihana läheisyyden taso ei jotenkin pysty säilymään. Että se jotenkin, että siinä niin kuin tuntuu, että se maskuliini ja se feminiini jotenkin tosi vaikeasti niin kuin kohtaa. Paljon sellaista surua ja pettymystä ja kiukkuakin sitä maskuliinia kohtaa, että niin kuin, miksi sen pitää olla niin jotenkin mieskeskeistä sen kaiken tämmöisen. Että miksei se voi välillä olla naiskeskeistä tai ainakin siitä puolivälistä. En mä sitten tiedä mikä se puoliväli olisi, mutta Kyllä mulla niin kuin, ainakin henkilökohtaisesti niin ihan semmoinen fiilis on, että mä haluan puhaltaa sun kanssa samaan hiileen ja niin kuin pitää sitä yllä sitä sellaista niin kuin hyvää meininkiä tietysti ja niin kuin pitää se niin kuin ajan tasalla, että sitten kun tulee jotain tämmöisiä tunnetiloja, niin on tosi hyvä, että me nää puhutaan ja totta kai se meni tietysti sitten se eilisilta tai eilisyö oikeastaan, tai siis viime yö nyt silleesti sen takia, että saadaan nämä jutut pintaan ja käsiteltyä ne asiat. oli siinä koko päiväkin aikaa tietysti, mutta että silloin sitten taas sulla meni mielenkiinto niin kuin niihin uusiin juttuihin, mikä sinänsä on tosi hyvä asia, mutta että just, että sitten jos on joku niin kuin, jos on joku juttu, mikä sitä niin kuin putkiaivoa kiinnostaa, niin sitten jotenkin kaikki muu putoo sitten pois. Että sitten jotenkin Niin, mutta en mä jotenkin, ei se, mä en ajattele, että niinku, vaikka mä sitten eilen tein muutakin juttuja, omia asioita, johon niinku tarvii sen niinku
semmoisen fokuksen, koska ne on uusia juttuja ja semmoisia, niin että ne täytyy, siihen tarvii isomman energian, jotta ne saa niin kuin rullaamaan. Niin en mä jotenkin ajatellut, eikä se minusta tunnu siltä, että nyt niinku, että okei, no nyt mä oon niinku hylännyt sen jutun, mitä meidän välillä on, tai että mä oon hylkäämässä sen suunnan, mikä me ollaan niinku, mihin me ollaan lähdetty. Mutta se on tosi hyvä, koska sitten tietyllä tavalla niinku, vaikka mä en silleesti ajattele, mutta se on tosi tärkeää saada kuulla, että niinku se tuntuu siltä niinku energiasta käsin ja naisesta. Että niinku, totta kai silloin se täytyy minun ottaa huomioon ja se ei niinku, tavallaan niinku, se ei myöskään niinku, riitä myöskään minulle se, että mä sanon sitten sulle vaan, että no kun ei se nyt ollut silleen, vaan että siihen täytyy niinku, mä haluan niinku kiinnittää siihen asiaan huomiota, vaikka se ei ollut silleen, mutta silti se tuntui siltä. Niin mä haluan sen kiinnittää huomiota siihen asiaan itsessäni sitten, että se ettei se tunnu sitten siltä. Silleesti ottaa se silleen vakavammin, eikä vaan tavallaan olan kohautuksilla, mutta kun ei se ollut silleen. Piste. Mutta silti se tunsit, että se on. Ja siis sillehän se käytännössä oli kuitenkin, että se oli siis semmoinen laskeva reitti. Niin, tai siis se, että niin mä olisin sitten, minun putkiaivo olisi hylännyt sen meidän yhteisen suunnan jotenkin, vaikka se hetkellisesti on silleen, jos on juttuja, joita täytyy tehdä intensiivisemmin ja keskittyä niihin ja silleesti, niin mä haluan tavallaan oppia myös sen toimintamallin, että se ei sitten tunnu siltä, että se olisi meiltä pois tai sulta pois jotenkin. Niin. Koska totta kai, koska tämä suunta, mikä me ollaan nyt, mihin me ollaan menossa, niin se on semmoista yhteen hiileen puhaltamista ja vaikka olisikin omia juttuja ja henkilökohtaisia asioita, niin en mä ainakaan halua, että sit se on että edes siitä tuli se semmoinen tunne, että se on pois meidän yhteisistä jutuista. Kehittää sellaisen ihan uuden toimintamallin sitten, että ja ehkä siihenkin auttaa sitten semmoinen jotenkin kommunikaatio, että okei, no mulla on nyt, vaikka sä nyt tiesit, mutta että musta tuntuu, että siitä ei koskaan voi puhua jotenkin liikaa tai ei voi olla liikaa kommunikaatioa. Niin. Että sitten se tulee tavallaan selkeäksi se, että en mä ole unohtanut sinua. Niin, mutta se on ehkä vaan se, että kun sulla jää ne tilanteet jotenkin roikkumaan. Et sitten että tavallaan just se, että ottaa joku projektin, tekee sen vielä loppuun asti ja sitten siitä voi irrottaa. Ja sitten voi taas tulla tilaa jollekin tälle. Mutta kun sulla jää ne roikkumaan, että sitten sä teet sitä, sitten sä jäät tuijottamaan, varmistat vielä, sit sä et kuitenkaan vie sitä sinne loppuun asti, että sä pystyisit irrottaa siitä. Että et sit jotenkin että sit se tuntuu silleen, että okei, mä annan sulle tilaa, totta kai ne on tärkeitä ne muutkin jutut. Mutta sitten kun se, että ne jää sinne, siihen No se on vähän se mun haaste, että se tietysti se asia täytyy saada kuntoon. Jotenkin kaikissa asioissa niin se tuppaa olemaan silleesti, että ne on helpompi tehdä niitä asioita ja kun tehdä loppuun asti tietyllä tavalla jotenkin. Se pitää, kyllä. Mutta se vaikuttaa myös se minun oma, tai siis se oma toimintamalli vaikuttaa siihen yhteiseen juttuun tietysti. Että se täytyy mä haluaisin sen oppia siihen pisteeseen, että se voisi mennä eteenpäin. Ja kun meillä on siis tässä asiassa sellaista historiaa, että mikä monesti on, että sitten kun ne miehet on tavallaan edennyt siitä, mitä mä kutsun leikkimielisesti sikapaska-energiaksi, eli semmoista vanhan sortista seksuaalienergiaa, mikä on ollut aika itsekeskeistä ja sen nimissä on tehty paljon naisten pahoinpitelyä ja alistamista ja
ja kaikkea ikävää, niin kun ne uuden ajan miehet on nyt ikään kuin päättänyt luopua siitä, niin sitten ne menee oman seksuaalisuutensa kanssa vähän lukkoon. Ja se on tosi vaikeaa aluetta ja siitä puhuminen nyt, että me pystytään tästäkin tälleen puhumaan, niin tämä on aika iso juttu. Se on varmaan just sitä, että se ei ole niinku, tavallaan on hylätty yksi toimintamalli ja semmoinen niinku hylätty tietynlainen miesmalli, mutta sitten ei ole sitä niinku uutta, että se täytyy niinku jotenkin tehdä se työ tavallaan löytää itsestään se uusi jotenkin miehen malli, koska semmoista ei ole niinku välttämättä niin ainakaan yleisesti ottaen tuolta noin valmiina tavallaan. Ja se ei ole niinku tavallaan siis kollektiivi maskuliini energiassa tavallaan se semmoinen uudenlainen toimintamalli, että se on vähän niinku meidän miesten haasteena nyt, niinku, että se täytyy löytää itsestä. Niin, plus sitten se, että se tavallaan, niin kuin, että kun ne naiset lakkaa niin kuin pelkäämästä sitä miesten reagointia, että sillä tavalla, että jos nainen ilmaisee, että nyt mulla olisi tahtotiloja, ja sitten se mies kokee helposti riittämättömyyttä, että okei, no tolla naisella on tahtotiloja ja mä en pysty sitä ikinä jotenkin tyydyttämään, joten ahdistun ja sulkeudun ja sitten kaikki läheisyys loppuu sen takia. Että niin kuin, miksi edes yrittää, koska naisella on tahtotiloja, apua. Ja sitten niin kuin, että mä luulen, että tässä on nyt myöskin se ikään kuin jotenkin vapautunut, että sitten että sitten jotenkin mä oon työstänyt niin paljon sitä, että mä pystyisin olemaan niin kuin odotusvapaa, että ne mun odotukset ei ahdista sua, koska sekin on niin kuin, sekin on niin kuin sitten aikaisemmin riittänyt jo, että kun tullaan yhdessä nukkumaan ja sitten olisi aikaa ja olisi tilanne ja sitten mulla herää se, että niin nyt olisi tässä tämmöinen tilaisuus, mutta sitten kuitenkaan mitään ei tapahdu ja sitten niin kuin tulee ihan turha pettymys. Ja sitä mä oon niin kuin työstänyt tosi paljon, että mä pystyisin olemaan niin kuin odotusvapaa tai muodostamatta semmoisia turhia niin kuin sanattomia odotuksia tilanteille, jolloin sitten tulee semmoista niin kuin painolasti jo ilman mitään, niin kuin, että mitään pahaa tai olisi edes mitään niin kuin tapahtunut. Mutta ja mulla kanssa sitten tuossa tilanteessa niin kuin meidän historiamme aikaan on ollut sitä, että mä oon tavallaan myös putsannut sitä jotenkin, että se oli minusta jotenkin tosi vaikeaa tavallaan se niin kuin lähestyminen semmoisessa tilanteessa, ettei niin kuin vaan tulisi semmoista fiilistä, että ei vitsi, että toi vaan jotenkin haluaa sitä yhtä asiaa. Ihan niin kuin tiedostamattaan sellainen niin kuin jotenkin toimintamalli, että no miehet ovat nyt semmoisia, että ne haluavat vain sitä yhtä asiaa. Ja sitten kun itselle on naksauttanut sen, että no okei, mä en ainakaan halua olla semmoinen niin kuin urpomies ja semmoinen sikapaskamies, niin että niin kuin, miten mä nyt sitten tavallaan, mikä se on se uusi toimintamalli ja miten mä sitten niin kuin tavallaan voin toimia sillä lailla niin kuin, jotenkin sen maskuliinienergian niin kuin luontaisella tavalla, mutta kuitenkin silleesti, että se ei ole sitä vanhaa sikapaskaa itsekeskeistä niin kuin ruiskimisenergiaa, ja että mikä se on sitten se oikea juttu. Että sitä tässä näin niin kuin nyt haetaan sitä. Sitä. Jotenkin niin kuin, että se ei ole tietenkään niin kuin pyöri kummankaan tarpeiden ympärillä, vaan että sä et ole olemassa mun tarpeita tyydyttääksesi, enkä minä ole sun kasseja tyhjentämässä, mutta niin kuin että löytää se yhteinen suunta, mitä, niin kuin, mikä palvelee sitä meidän yhteistä niin kuin, sitä. Kuitenkin niin kuin, mulla tällä hetkellä niin kuin, se on jotenkin tosi tärkeän oloinen niin kuin asia. Saada sitä läheisyyttä ja jotenkin niin kuin purkaa niitä tunteitakin, mitä siihen liittyy. Et sitten sillä tavalla jotenkin sitten mä en haluaisi mennä sitä samaa rataa. Että sitten jotenkin mä joudun kuulostelemaan, että milloin kaikki tähdet on kohdellaan ja milloin sulla ei ole mitään muuta projektia, joka vie sun huomioon. Ja niinku, ja sitten jotenkin mä saan sen, mikä kaikesta siitä niin kuin jotenkin jää. Et jos kaikki tähdet on kohdillaan, niin jotenkin mä en niin kuin, sehän on ihan semmoista uhrimentaliteettia.
Niin. Että se naisen seksuaalisuus on alistettu jollekin semmoiselle niinku, sit kun vaan silleen niinku sopii, ettei mä oo vaan vaivaksi mitenkään kellekään. Niin. Ja niinku, Niin, ei se silloin se ei ole myöskään tietenkään oikea balanssi siinä asiassa. niin. Että jos sitä täytyy niin jotenkin tolla tavalla, että toi on hirveän hyvä pointti. Niin kuin, kyllä mä haluan löytää sen meidän tien, sen polun, joka oikeasti niin kuin sitten palvelee meitä kaikkia. Meitä yksilöinä plus sitten meitä pariskuntana ja parina. Rakastavina. Mutta tämä on tosi hyvä, että nyt nämä nyt nousi, nämä jutut tälleesti. Todella mielelläni haluan näitä sun kanssa käsitellä. Ei se ole yksi hailea se juttu, että mitä susta tuntuu. Niin ja sitten jotenkin, koska ainakin mun kohdalla, ja mä uskon, että se on aika yleistäkin, että niin kuin naiset varastoi sille omalle naiseussektorilleen sinne, niin kuin, sinne ihan niin kuin sisään emättimeen ja kohtuun ja sinne ihan niin kuin lantion alueelle, niin naiset varastoi tosi paljon kaikkea niin kuin tunteita, mitä on kertynyt myöskin sen sikapaskaenergian toimesta niin kuin useiden vuosisatojen aikana varmaan, niin tavallaan nyt sitten se uuden ajan maskuliini saisi mun mielestä ihan niin kuin auttaa meitä. Kyllä, todella. Ja just se siinä mua niin kuin ärsyttää tavallaan tässä tilanteessa, että sitten, että jotenkin, että vieläkin niin kuin se nainen odottaa lakki kourassa, että milloin mä saisin nyt sitä apua, mitä mä niin kuin olen pyytänyt ja tarvinnut. Ja sitä apua mä en voi pyytää keneltäkään naiselta, koska se olisi se pointti just, että se uuden ajan mies se auttaisi nyt sitä naista eheytymään ja pystyisi seisomaan niin kuin niiden asioiden takana, mitä on tapahtunut myöskin maskuliinienergian nimissä. Kyllä. Vaikka et se olisi sinä, joka sitä on mulle aiheuttanut. Mutta että kyllä. Mutta että se on kaikki avaimet niin kuin kädessä, että sä voisit auttaa mua eheytymään. Ja se loukkaa tosi paljon. Aistin, että sua ei kiinnosta. No, ei kyllä kiinnosta. Mä haluan auttaa sua. Kyllä me löydetään ne keinot. Rakas. Me löydetään ne keinot. Joo. Eikö ruveta hommiin? Niin. Työstämään tätä asiaa. Joo. Joo. Ensin ne tunteet pitää katsoa, koska tietysti nyt ei oikein mikään virtaa mihinkään suuntaan ennen kuin nämä on tässä pinnalla. Mutta se on toki tosi hyvä, että ne on nyt siinä, koska mä haluan ne pois minusta. Mä haluan, että musta ei laukea aina joku ihmeellinen syvä suru joka kerta, jos
jonain päivänä ei ole jotain läheisyyttä, vaan mä haluaisin, että se olisi niin kuin, koska totta kai ei tarvii olla mitään rutiinia eikä tarvii, siellä saa olla välipäiviä, kun tehdään jotain muuta ja niin kuin, mä en haluaisi, että ne mun odotukset tavallaan muodostaa mitään sellaista kankeeta siihen, mutta nyt varmaan tosiaan tämä meni just näin, että mä saan nyt nämä surut täältä veke. Ja sit sitä asiaa voi lähestyä taas silleen vähän puhtaammalta pöydältä. Kyllä. Ja enkä mä niinku silleesti jotenkin, että kyllä mä ymmärrän myös, että tää on hyvin herkkää maastoa tietyllä tavalla nyt tämän pari viikon aikanakin, mitä tässä on niinku tapahtunut. Ja silleesti ja kyllä niinku todella ymmärrän, että se on nyt aika herkässä ja sen kuuluu olla, koska nyt on aika työstää se asia ja ottaa se tähän näin fokukseen ja yhdessä sitä asiaa ratkoa. Et sen takia tietysti se on tosi hyvä, että sieltä tulee ne kaikki surut ja sitten päästään siihen. Varmaan just nyt sitäkin varten, kun se kuitenkin kun se tyttölapsi kasvaa siinä oman isänsä seksuaalienergiassa, vaikka se ei siihen kohdistuiskaan, niin se kuitenkin menee sinne kehoon ja niihin tunteisiin ja sen tavallaan niin kuin mallin poimii itsensä. Ja nyt kun se maskuliinienergia mun elämästä on poistunut, niin sitten sinne tulee nyt. Niin sä puhut siis sun isän kuolemasta, niin sinne tulee nyt sitten siellä muuttuu asiat. Sinne tulee tilaa jollekin. Yksi suuri vaikuttaja on poistunut, niin sieltä tulee vapautua iso paikka tavallaan pistää ne asiat uuteen järjestykseen siellä. Kyllä. Kyllä. Niin, eli tää suru perinpohjin on mun kaipuu tästä maskuliinienergiaa kohtaan, eli mun isä. Tietystikin se on vielä kesken se surut. En olisi tavallaan ajatellut, että se tulee tämmöistä kautta esille. No on se tietysti siellä hyvin niin perustavanlaatuinen niin rakennuspalikka ollut tavallaan sun systeemissä. Niin, että kun siellä niin se menee uuteen uskoon, niin totta kai se vaikuttaa, niin se tulee aika monessakin tilanteessa esille ja niin yllättävissäkin konteksteissa. Niin. Se. Nyt musta ainakin tuntuu, että mä ymmärrän paremmin, mistä ne kumpuaa ne tunteet, että sitten se helpottaa sitä käsittelyä. Koska mieli tietysti liittää sen vaan siihen, mitä tapahtuu. Mutta just, että menee sinne niin kuin alkulähtely, mistä ne tunteet niin kuin oikeasti juontaa juurensa, niin silloin ei
niinku muodostui draama meidän välille. Että sä, ja niinku, että sun ei tarvitse ottaa niitä kyllä. itseesi, että sä olisit aiheuttanut mulle tämän surun, vaan se on vaan nyt sitä surutyötä, mikä mulla on meneillään. Kyllä. Mikä näkyy siinäkin. Ja tietysti niin kuin minä maskuliinienergian edustajana, niin kuin, sitten mun on helpompi pelmautella sulle niitä tunteita sieltä, tavallaan, tai herättää sinussa niitä tunteita, jotka liittyy siihen maskuliinienergiaan, oli se niin kuin minun tai jonkun muun maskuliinienergiaa kantavan aiheuttamia juttuja. Kyllä. Ja sille, että jotta mä pystyn nyt olemaan itse siinä feminiinienergiassa enemmän, niin silloin kun se tietty maskuliinipalikka minusta lähtee pois, niin niin sitä pitää nyt tutkia, mitä se niinku tarkoittaa mun balanssissa ja mitä siihen tilalle. Niinpä. Että onko se jotain, mitä niinku mun pitää vaan löytää itsestäni, vai onko se jotain, mitä meidän välillä voi syventyä? Mä uskon, että se on sekä että jotain, niin kuin, mitä meidän välillä voi syventyä, plus sitten sä pystyt sitä niin kuin, jotenkin työstämään omalla kohdalla itsessäsi. Myös. Se on semmoinen, niin kuin, ei se välttämättä ole mikään niin kuin ihan yksiselitteinen asia, että aha, näin se tehdään tai näin se. Tämä on se juttu, vaan niin kuin, se on aika iso, moninainen juttu. Niin. Mutta sen mä haluaisin tietysti ottaa nyt fokukseen. Kyllä. Epäilemättä. Mitä sinne tulee. Mä haluaisin ymmärtää sen, mikä sieltä lähtee pois. Miten se vaikuttaa minuun ja mitä sinne voi mahdollisesti tulla tilalle. Koska se tyhjä olotilakin tuntuu aika tyhjältä. Mulla oli hirveän vaikea saada nukuttua eilen, koska mä vaan makasin tässä ja tunnustelin sitä tyhjyyttä. Se tuntuu aika yksinäiseltä. Kyllä. Joo. Meillä on aikamoista salapoliisityötä, että mitä siellä oikein menee. Ja toi on myös niin kuin miehille huomiona, että niitä parisuhteessa niitä asioita ei liian herkästi kannata ottaa itseensä, vaan niin kuin ymmärtää se, että se on, sinä olet laukomassa niitä asioita niin kuin pintaan naisessasi. Se ei tarkoita välttämättä just sitä, että niin kuin sinä olet se syyllinen. Häpeä mene itseesi. Ettei ainakaan niin kuin lähde loukkaantumaan tai reagoimaan niin kuin liian herkästi niin kuin siitä asiasta, että se on jotenkin syytös omaa toimintaa kohtaan. Niin just. Et me ollaan kuitenkin toisillemme. Mä oon sulle sitä äidin peiliä ja sä oot mulle sitä isän peiliä ja niin ylipäänsä sä edustat sitä koko maskuliini energiaa, mitä ikinä on feminiinienergialle tapahtunut, niin se on aika laaja kenttä, mitä me heijastellaan toinen toisessamme. Kyllä. Ja sitten tietysti onhan siinä sekin, että sitten niinku miehet on energioinensa erilaisia, jotkut miehet on herkempiä, jotkut miehet ottaa herkemmin tavallaan sen niinku painolasti niistä kaikista sikapaskuuksista, mitä niin kuin ikinä on miehen nimissä tehty naiselle. Ja, että se on niin kuin, se voi olla tosikin jotenkin kirjavaa, mitä kaikkea siellä, niin kuin, ja varsinkin niin kuin tänä päivänä, koska miehet on enemmän niin kuin, koko ajan enemmän niin kuin tunteissaan, ja tavallaan miehet tuntee koko ajan enemmän, ja sitten se on niin kuin, myöskin tavallaan meihin on ajettu vähän sellaista, että no mies ei tunne, mies vaan niin kuin toimii. Sitten se on niin kuin vähän, se on ihan uudenlainen tilanne, että hetkinen, niin kuin mitä tunteita nämä on, miksi musta tuntuu tältä. Ja sitten jotenkin alitajuisesti niitä haluaa niin kuin feidaa pois ja jotenkin silleen, mutta älkää feidatko. Se on se, kattokaa mitä sieltä tulee, se on niin kuin, se jeesaa.
Ja niin sen kuuluu olla. Niin kuuluu olla. Kyllä. Ja ne kaikki tunteet ja ne kaikki ailahtelevuudet ja kaikki tavallaan sellaiset, niin ne tulee ihan syystä. Se on sitä balanssin hakemista nyt sen uuden maskuliinisuuden ja uuden miehyyden niin kuin saralla. Ja sen balanssin, feminiini-maskuliini parisuhden balanssin. Se on sitä. Niin olen tosi kiitollinen, että sä pystyt ottamaan mun tunteet vastaan. Se on myös itselleni tosi iloinen juttu, koska ei se ole aina ollut näin. Tämä on suhteellisen uusi juttu. Mä luulen, että se maskuliinienergia on niin kuin alitajuinen syyllisyys siitä, mitä sen maskuliinienergian nimissä on niin kuin tehty. Niin se jotenkin se syyllisyys tavallaan niin kuin saa sen reaktion niin kuin herkästi, koska se reagointihan on kontrollointia. Et sitten kun se mies lähtee pois tai hermostuu tai vetää jonkun reaktion päälle, että nyt tästä asiasta ei puhuta enää. Sitten se yrittää sillä reaktion pelolla kontrolloida sitä naista olemaan hiljaa niistä asioista, mitä se ei halua, että nousisi itsessä. Se on jotenkin sen aika on niin ohi, vaan kaikki saa nyt kertoa, miltä tuntuu. Ja myöskin niin sit me naiset autetaan teitä miehiä eheytymään, jos sieltä nousee jotain niitä syyllisyyksiä tai sitä huonoa itsetuntoa tai alemmuuden tuntoa tai mitä tahansa sellaista epämiellyttävää, niin voidaan auttaa. Niinpä. Ja kaikki voidaan eheytyä siitä. Kyllä. Jotenkin se balanssi on nyt keikahtanut vähän silleen, että nyt maskuliini-energia on vähän kuin peura etuvaloissa, se ei tiedä miten täytyy toimia. Että se tiedostaa sen, että vanha toimintamalli ei toimi, mutta mikä se on sitten se uusi toimintamalli, se on ihan kaffella vähän niin kuin omien juttujensa kanssa ja nyt tavallaan sitten, ja tietyllä tavalla se maskuliini-energia se on tosi vaikeata, se ottaa ekon päälle, pyytää apua ja tavallaan niin kuin näyttää, että on heikoillaan. Ja sitten se jotenkin heittää sieltä niitä reaktioita, jotka niinku on niinku just sitä, niinku, mikä ei auta ja mikä ei todellakaan niinku johda mihinkään. Tulee vaan ihan turhaa draamaa, kun voitaisiin katsoa, mikä siellä oikeasti on. Et ehkä just siinä niinku maskuliinienergiassa niinku, tai tässä muutosprosessissa jotenkin niinku, jeesaa nyt tosi paljon se, että tavallaan niinku, olla nöyrä ja tavallaan niinku, myöntää se itselle, että hetkinen, nyt mä en tiedä yhtään, mitä mä voin tehdä. Mutta sitten niinku, ehkä myöskin se vaihtoehto on hyvä niinku, tsekkaa, että oiskohan niinku, sillä feminiinillä nyt, niinku, olisiko sillä jotain apua minulle. Koska se on myöskin tavallaan sitä, että nyt tavallaan maskuliini-energia on vähän siinä samassa pisteessä semmoisessa, niinku, mitä jotenkin on liitetty semmoiseen feminiinisyyteen, semmoinen ailahteleva ja niinku, ailahteleva ja heilahteleva. Mutta se on niinku hyvin paljon niinku siitä kasvanut ja tavallaan se tietää nyt, että miten myöskin auttaa semmoista niinku, tässä tapauksessa maskuliinia, joka on semmoisessa samassa tilassa. Et nyt se niinku, että me miehet voidaan nyt ihan hyvin syin ja kirkkain silmin pyytää apua naiselta ja ottaa se apu vastaan ja lakata se semmoinen niinku turha ego-ylpeily ja maskuliini-energian niin kuin ylpeys ja se, että kyllä minä pärjään yksin. Minä selvitän nämä vastaukset kysymyksiin. Mutta ei sen tarvitse olla silleen, että me voidaan jokainen saada apua ja vastaanottaa apua ja silloin se systeemi toimii parhaiten. Ja se on varmastikin nyt se pointti tavallaan, että feminiini ja maskuliini voi naksahtaa yhteen ja luoda yhdessä. Niin, kommunikaatio voi toimia silleen puhtaasti ilman mitään draamaa ja semmoista niinku kontrollointia, eikä siellä tarvita mitään pelkoa enää, kuka saa sanoa jostain asiasta, kun kaikesta saa sanoa. Jos se on sydämellä ja rakkaudella kerrottu, mitä minussa tapahtuu, niin miksi sen pitää aiheuttaa jotain kauheata draamaa siinä toisessa?
Niinpä. Et se on jotenkin kans niin kuin helposti se maskuliini energia tekee siitä kauhean itsekästä, että sitten jos se feminiini energia ilmaisee, että minulla on meneillään nyt tällaista, niin sitten se kääntyykin se fokus siihen mieheen ja se mies alkaa reagoimaan ja silloin sen naisen tarvii taas alkaa purkaa sitä niinku draamaa, että okei, mitä sulla menee, mistä sä nyt vedit herneet nenään ja sitten se fokus meneekin siitä, että feminiini energia ilmaisee jonkun tunteen, niin se menee siihen miehen reagointiin se fokus. No tietysti se on niinku, että jotain siellä draaman takana ja siellä reaktioiden takana on. Mutta se aluksi, niin ja sitten se aluksi tietysti on varmaan sitä semmoista, että sitten reagoidaan niin pitkään, kunnes tajutaan hetkinen, okei, no ei reaktiossa sinänsä ole mitään vikaa, mutta että ne reaktiot kertoo jotain. Että mä voin niinku ihan niin itse vapaaehtoisesti niin katsoa sen, että okei, no miksi musta tuntuu tältä, minkä takia mä reagoin tällä tavalla ja niin haluuks mä oikeasti reagoida tällä tavalla ja koeks mä oikeasti, että täältä niin voidaan saavuttaa jotain. Niin, että siinä pisteessä tavallaan se voi mennä siihen, että okei, no mä reagoin, okei, se on ihan täysin fine, mutta miksi mä reagoin, mikä siellä niin reaktion takana on. Että sitten se tavallaan menee siihen, että se reagointi oikeasti se voi olla hyvin rakentavaa. Ja että sen ei tarvitse olla semmoista niinku sokeata reagointia ja sitten niinku toinen katsoo siinä vieressä, että niinku mitä sä oikein siinä duunaat ja niinku epätoivoisesti yrittää auttaa. Jos se toinen ei pysty tai halua katsoa tai ei pysty ottaa apua vastaan, niin sitten se käy tosi tylsäksi sille toiselle. Ja silloin se on siinä lukkojumissa. Mutta vaikka reagoi, niin silloin voi myös niinku tavallaan reagoida silleen niinku vastuullisesti tai mikähän se on. Se sana, mutta jotain sen reaktion takana on, ja kunnes sen niin kuin hyväksyy, että okei, no siellä on jotain, ja ehkä mä voisin jopa katsoa, ja ehkä mä voin jopa oppia siitä jotain, niin sitten se muuttuu semmoiseksi, niin kuin, ja silloin se asia menee eteenpäin, ja silloin niin kuin, se on kehitystä. Great today. Niin mä arvostan, että sä oot sen ainakin tässä kohtaa olet sen yläpuolella. Kyllä se koko ajan helpottuu. Niin, tämä on ollut yksi tulikiven herkimmistä katkusista aiheista, tämä seksuaalisuus ja tämmöinen. Niin kuin joka pelmauttaa minulle pintaan niitä jotenkin, että mä oon tosi herkästi aina kääntänyt sen niin kuin omaksi heikkoudeksi tai omaksi sellaiseksi niin kuin kykenemättömyydeksi. Ja sitten se balanssi on just mennyt siihen, että Suvi on sanonut, että no, nyt musta tuntuu tältä. Niin sitten mä vedän sen herneen nenään ja tavallaan sitten se kääntyy siihen, että niinku, no mitä mä oon tehnyt silleen. Että se, niinku, se kääntyy se fokus väärällä tavalla. Niin, ja sitten se, niinku mä en ole saanut purkaa ikinä niitä tunteita kunnolla, mitä siellä on. Niin. Koska sitten se aina kääntyy, että se on sen 5 sekuntia minussa se huomio ja sen jälkeen 5 päivää sinussa. Sitten Kyllä. Mutta ehkä se voi nyt se balanssi muuttua ja välillä mä saan nyt pillitellä näitä ulos näitä juttuja ja niin kun mä arvostan sitä, että se pystyt olemaan tässä tilanteessa ja vielä tällä tavalla avoimesti, niin tää on mulle hyvin niin kun hyvä merkki ja antaa mulle toivoa koko maapallon suhteen. Kyllä se siitä. Kyllä se balanssi voi sieltä löytyä. Aivan varmasti. Ja kaiken sen reagoinnin jälkeenkin niin voi tulla ihan uusi. Niin. Uudenlaiset kuviot. Kyllä. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Hei hei.